Terve. Mehumaija. Mitä helvetti? Sä ootkin fiksu tyttö. Mä rakastan sua niin paljon, että pelkkä ajatuskin siitä, että sä ja joku toinen. Mitä helkkaria? Pakkaa tavaras heti! Seppo hei, se reissu on jo sovittu. Rahantuloa ei voi estää! Kyllä sä oot melkoinen sonne. Mennään tonne keittiöön. Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juhlimaan. Perhana! Kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle? Kyllä. Tuletko sinä minulle vaimoksi? En ikinä. Voi saakeli tätä elämää! Jos sä haluat turvekylpyyn, niin sä pääset turvekylpyyn. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Kirsikka, peruna, muussi, tomaatti, nakki, pervo, mozzarella, kiisseliä. Kiitos kun muistutit mua. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ja jälkiruuaksi kaakeleita. Mulla on siitä vähän huonoja kokemuksia. No ei kai. Päivää, hauska tutustua. Asiahan on sitten sille selvä. Senorita! Seksi Seppo. Se petti mua! Ismon salaisella nakkikastikkeella. Terve.